Moi kaikki rakkaat katsojat. Tässä videossa me pelataan Sailfacea. Me vähän tai mun kaveri aloitti tätä jo. Sitten mä kysyin, että tehdäänkö video, sitten sanoi vaikka. Niin tästä tulee Sailface video. Tykkätkää tässä videosta, niin tulee part 2. Ja sä pääsit sitä ovesta. Joo. Eli tässä on niinku tää mun feissi, että tää on niinku feissi. Mä kävin just lääkäristä ja sitten tälleen. Meidän piti ottaa tätä kameraa tai tätä puheita vähän paremmin, niin että näin ihan kaikkea. Mä menin jo. Mitä täällä on niinku käynyt? Tiedätkö tämän koodin vai? Mä just... Teit sen randomilla. Se oli jotenkin joku random. Se Toi. Silläkin on siniset hiukset. Niin sulla. Se on varmaan mun isi. Daddy. Minä sä? Se oli mun. Silloin bollas. This is not your. Eli tässä lukee, että tämä on niinku sun takia. Mutta mikä? Mitä tätä poika teki väärin? Steven. Tehdäänkö silleen, että se on silleen, että sä niin puhut tässä ja kaikkea tommoista ja mä oon niin ihan hiljaa tässä. Mä niin varmistan, että tää kuva sujuu. Are you? Mikä toi naama oli? And that's when I woke up. I woke up in my Yes, it's an interesting dream. Sun kannattaa suomentaa vai? En mä osaa oikein. Ne mitkä sä osaat, niin suomennan ne. Koska mä oon ihan huono. No, joo, jos sä pystyt, että mä en niinku pysty hirveän hyvin suomentamaan tätä, jos te pystytte, että jos te pystytte niinku, että pystytte niinku itse lukea tätä, kun mä en pysty osaa suomentaa tätä hirveän hyvin. Eli mikä nyt? Onko oli nyt mä starting the neighbor episode 1. Matti, No, mä oon episode 1 nyt. ois episode 1. Joo, sanoin totta. Onko se tyttö? Oh! Se näytti jo pieltä tossa. Oliko tää episode 1? Teikö sä sen vai? Mä en tiedä mikä episode se oli. Okei. Sano sitten kun haluat vaihtaa. Me voidaan lähteä jossain vaiheessa jollekin kyllä tämän videon, että me voidaan ottaa tuntevaa purkkihommaksi. Tää on täynnä. No mitä? Jos me mennään tämän videon jälkeen kyllä, niin me voidaan ottaa tuntevaa purkki, joka on täynnä omaksi. That's the... Okei, Mä voisin nähdä ton facein. sama täällä. Mutta peli ei anna. Ei niin. Kuinka älä mene sinne puhelimeen tee. No one's home. Knock. This is my cat. Tuossa oli poliisi! Mennään vitoseen. Jos te näitte, että mä olin pitänyt huonosti mun kissaa,
Mulla ei ole tarkoitus, se laittoi jalan siinä ja oudosti mun jalan ympäri, että sittenkään mun mitä? kissaa. Mitä? God damn! Mikä peikko toi on? Hello Sierra, are you okay? Toi tyttö on oikeesti aika niinku kilttiä tolleen. Eiks niin? Mitä? Eikö se, että Älä sä mun pitää mennä tänne. muista tuntuu, että toi tyttö on aika kilttiä tolleen. Nyt se naama on vaan ihan... Mm. Teikö sen isä tälleen sen naamalle? Eikö se lääkäri? Tai se sairaanhoitaja? Minne kerroksen pitäisi mennä? Ei. Oh, mä tarvin... B, mikä se? Me tarvin keycardin sinne. Eikö sun pitää etsiä se keycard ja mennä sinne B? Mä just tajusin noin asian. No, No eikö se mikä toi siinä oli? mä katsoin. Siinä oli 1 ja stari. Ai niin se. Pitääkö mun sinne mennä? Home. Mikä tässä on niin? Tuo on ihan erilainen. Tuossa oli tolleen. Ja sit tässä. Ihan erilainen auto. Mä luulen, että mun pitää mennä tänne, missä taas ykköstaari on. Mutta mä en tiedä pitääks. Steven. Steven. Kodista mun mustus... Ei, miten se nyt meneekään? Oota. Mä koitan sanoa viiloksi sitä, että kodista niinku mun sotkut, mitkä mä tein. En itsis. Korista mun mustus mille min tekit. No, teki. Miten se nyt sanotaan? Voiko se kertoa, miten se sanotaan? Okei. Mä oon huono Virossa. En mä sano. Sä hommasit tehdä tän. En itsissä. Niin jos mä sanon toi mun äitille tai mun pikkusiskoille, niin voiko se kertoa, miten se sanotaan? Hyi jemmetti. Toi on... Läkäri. No, noita. Joka on läkäs. Ollut läässä. Mä vähän zoomaan tätä. Haluatko katsoa tästä? Haluatte katsoa tuota? Näin, nyt tää näkyy. Kato kuinka perfect tää näkyy. Nyt toi koko näyttö näkyy. Kattokaa taas sitä. Eiks toi on nyt OP-sti, miten toi on? On. Sanokaa kommenteissa, onko toi hyvä, miten tää kamera nyt on. Ja siis puhelin. Että näette koko näytön. Ettekä mitään muuta. Nää kaikki kutsutaan mieheksi. Young man. Vaikka se on girl. Ei se niinku nimestä saa selville, että se on tyttö, Seli. Tai Sali. Haluatko jotain? Mitä? No mä menen katsomaan. Adis.
Joo. 4. Molemmat on 2. Montako sä oot? 0. Sitten me käytiin ottaa pikkusen hyvää juotavaa. Niin. Eli tämä. Matti, No. tässä on tämä, mutta mä en voi mennä sinne. Mutta tässä on niinku ihminen, kenen Nomo pitää mennä. Niin me luette tässä nyt toi. Jos tykkäätte tästä videosta, niin te saatte tuon naisen, joka puhuu seksikkäänä. Te ette tiedä, miksi mä sanon tolleen aina. Niin. Koska Nova sanoi tolle, tai Nova sanoi tolle aina sen videotin alussa. Mä sanon keskivaiheessa. Oho. Se korkkausääni. Nois. Mä en se viitti puhua. Mä en edes viitti lukea. Mä oon skippaava kaikkea. Siia. Please don't talk me. Tuossa oli Siia. Mä sain sen keycardin! Okay. Please don't talk me. Eli nyt mä voin mennä spessu tänne vaikka libehen. Niin. Koska se kuvaa. Mä pelkään. Miksi? Niin huono. Mä annan juoda nopeasti, jos me ei saada juoda näitä, jos siis mun pikkusisko näkee. Sitten kun se tulee sen friendiltä. Nice. Mä kuulen se kauhean. Et voi kuulla. Jos on ovi lukko, niin se menee aikaa avata ovi. B1B. Joo. Se Pizzaa. otti sen avaimen. Elikkä, Matti, no, mä löysin mustan varjon. okei. Nyt jos se tulee, niin sitä menee aikaa avata se ovi lukosta. Matti, No. tuossa oli just musta varjo tässä. Mä menen sitä päin nyt. Se kävelee niinku, oh shit, here we go king. Niinku, haluttiinko nähdä millä tyylillä se kävelee? Käykö se sulle sitten? Ne jo näkee. Mut haluatko mä nähdä miten niinku mä tarkoitan? Jos sä haluut. Okei. Niinku kävelee tolleen. Niinku konne gangsta, mutta se ei voi gangsta. Ja se, oh shit, Keep out. here we go king. Matti, No. No tuli yksi kiva juttu mieleen. Ai mitä? näetkö sitä kuva, mikä tossa on? Missä? Tässä seinässä. Ai niinku mitä sä tarkoitat noista? Tuli tossa miesnäkuva. Tai nainen, mä en tiedä. Kato nyt tossa. Toi! Miksi mun pää liikkuu näin oudosti? Tiedän. Tuot semmoista demoni kohta. Steven, No, että... Oota. Tiedätkö niinku mitä me voidaan niinku... Mä voin kuiskata sulle. Niinku... Koska meillä ei oo pillejä.
Se olisi ollut hyvä, jos mä olisin laittanut pilliin, sitten sinne sisään vähän paperia. Matti. No. Mun muistiin. Se tehtiin tolle, että siinä on tosi myös paperi rullattuna, se laitaisin sisään jotain. Mitä nyt tapahtuu? En mä tiedä. Bruh! Mitä ne tekee? Hyhi, hemmetti. Mä värjän mun hiuksia täältä. No mä tein tän kaiken mun hiuksilla. Mitä mua vaivaa? Mikä tätä vaivaa? Ja mennä takaisin. Bruh, mikä tätä vaivaa kerran mulle? Tää video on kestänyt yli 16 minuuttia. Me lopetetaan niinku ehkä tää video, jos ei 4 minuutin päässä. Tai pitäisikö lopettaa nyt? Niinku, jos ne niinku haluu part 2, niin ei näe kaikkea tässä. Mä tuun kohta, koska mä katon nopeasti yhden asian täältä. Menu. Nähdään ihan just. Jep. No tää video nyt loppu. Moikka!